Morjens. Jos sua kiinnostaa halvat NR-kolikot, sä voit ostaa niitä Deskin linkin kautta. Siellä on myös alennuskoodi VSK. Saat 5% alennusta. No niin, sit mennään. Lähdetään availemaan nuo meidän rivalssipaketit ja mä mietin, että täytyy varmaan tehdä sillä tavalla, että tonne joulukuuhun sitten 24. päivään asti säästelee noita pakkoja, mitä saan sitten rivalsista sun muualta, mutta mä en säästele sinne esimerkiksi hoperöllejä tai kultaröllejä tai tämmösiä, että säästellään sinne sitten niinku niitä niin sanotusti parhaimpia paketteja, koska niitä tulee kumminkin niitä bröllejä sun muita niin paljon avattua sitten pitkin vuotta, niin silloin jouluna olisi kiva avata ihan semmosia oikeita kunnon paketteja. Ja katsotaan nyt kuinka paljon me nyt saadaan sinne säästettyä niitä. Ja mä mietin myös, että vois sitä pakkakalenteria taas tänäkin vuonna sitten värkkäillä, niin olisi sitten jokaiselle päivälle aina jonkunnäköinen paketti avattavissa. Viikon joukkue on uusiutunut jälleen ja eipä siellä nyt ehkä, jos mä mietin omaa tiimiä, niin. Mä en itse asiassa tiedä, että menisikö mulla. No okei, toi suppani vois kyllä mennä tonne pakistoon, mutta sitten taas joku Ovechkini esimerkiksi, niin ei mulla Ovechkinillekaan pelipaikkaa, että toi Holtbyn voisin toki ottaa jakeli ja synergian takia testiä, katsoa vähän minkälainen veska se on, mutta oikeastaan muuta siellä nyt ei silleen tuohon mun tiimiin ole, että Jack Eichel varmasti ihan hyvä lappu, ja totta kai täällä nyt on vielä sitten näitä franchise-kortteja, 89 McDavid totta kai kelpais kyllä, ja vaikka mulla on untradeable-palkinnot, niin kyllähän mä ottaisin toki Crosbyn tai Kaborkinkin, koska sitten mä voisin myydä jommankumman niistä. Mulla on tradeable-versiot ostettuna, niistä sinne meni käytännössä kaikki nuo mun kolikot, mitä mulla oli. Joo, eipä siinä etusivulla nyt sen enempää sitten olekaan ihmeteltävää, että meillä nyt on vaan nämä 4 pakkaa, että kaikki muut mä oon aukonut mitä on tullut, niin. Katsotaan, että saadaanko näistä yhtään mitään järkevää, vai oliko tämä nyt sitten taas jälleen kerran aivan turhaa räpellystä koko rivalsin pelaaminen, että suopi nähdä. No, onhan tässä nyt se hyvä puoli, että tulee sitten lisää noita pelaajia, mitä heitellä tonne rölleihin, sun muihin setteihin, kultakeräilykortteihin, sun muihin, mutta eipä näistä nyt sitten oikeastaan muuta iloa ole, ja sen takia mä yleensä otan aina nämä untradeable-paketit, koska näitä saa sitten enemmän, ja mua se nyt ei niin haittaa, että vaikka tulisikin joku hyvä lappu, niin sitä ei pysty myydä. Ja jos se jotain haittaa, niin sit ei kannata ottaa näitä untradeable-palkintoja. Yannick Weberi on kyllä vähän sen oloinen lipuke, että ei noilla käsillä ja laukomisilla, niin joo ei. Se on vaan nyt sitten erikoiskortti muiden joukossa, mikä pölyttyy tuolla mun kokoelmissa, että eipä siinä. Sitten muuta kuin uutta supereliittiä. Ja mitä me nyt on näitä supereliittipakkoja silloin tällöin ostanut, kun niitä on ollut tuolla marketissa, niin näistä on silloin kyllä tullut niinku yllättävänkin hyviä lappuja. Et saa nähdä, Bo Horvatti siellä tällä hetkellä parhaimpana meillä. Ryan McDonough. Lindeli Esa, ja ei kyllä kovin lupaavalta vaikuta. Anthony Duclair, Patrick Laine. Olisi hauska, kun olisi joku semmoinen laskuri, että kuinka monta kertaa aina
aina on saanut jonkun kyseisen kortin. Se laskuri voisi olla nimenomaan EA:n puolesta. Ei tarvitsisi itse kirjaa pitää noista. Kiel Makar, muistaakseni on jo untradable-versiona meillä, ellen ihan väärin sitten muista. Ja vielä Sea Theodore, eikä täältäkään nyt sitten mitään sen suurempia tulleja, vaikka nämä nyt olisi ollut tradable-versiona, niin eipä näistä nyt olisi montaa markkaa kostunut, että siinä mielessä. Ja sitten jos ottaa tradable-kortit, niin tiedätte, että niitä paketteja saa puolet vähemmän, niin... Niin, Domingo Luissi sieltä. Se on Weber. Tuleeko yhtään mitään semmoista, niin kuin minkä voisi edes harkita laittavansa tiimiin tai johonkin spessujoukkueeseen tai muihin? Nyt on kyllä niin pirun hiljasta, että ei paljon juhlita. Crawfordia vilahti ja Panarinia tulee. Panarinistakin meillä on erikoiskortti. Raimeria Turrista. Nyt tässä näissä paketeissa mua eniten ehkä ihmetyttää se, että näissä untradable pakoissa, että mä en ymmärrä, että kun tuolla on miljoonia kappaleita erikoiskortteja, niin niitä ei vaan tule, mutta sitten kun ostaa tuolta kaupasta noita pakkoja, niin tuntuu, että se on joka toisessa paketissa aina joku erikoiskortti, että en tiedä. Missä vika? Martin Hanzala, Hanifini, Marlö, viimeistä pakettia viedään, Victor Hedman, Darren Helmi, Hagelin ja Seth Jones, Rutta. Kyllä siinä taitaa nyt sillä tavalla käydä, että mitään sieltä ei tule. Brad Marchand. Oliko tuosta Marchandista joku erikoiskortti? Taispa olla, mutta eipä se meillä mahtuisi, vaikka se erikoiskorttina tullutkin. No nyt tulee, kun tarpeeksi ruikutettiin. Nick Foligno. Varas synergialla, mutta yksi niistä viikon joukkuekorteista, että millä ei ole mitään virkaa, vaikka olisi myytävissäkin oleva kortti ollut, niin eipä olisi varmasti mitään saanut. No. Marchand oli nyt sitten ikävä kyllä paras pelaaja, mikä saatiin, että. No. Ei menty kuuhun noilla, sanotaan nyt vaikka näin. Kuuhun ei niillä menty, mutta joo. Ei kai tässä auta, kun alkaa säästelemään sitten niitä pakkoja, niin saadaan jouluna vähän enempi rupsutella niitä auki. Tältä näyttää tiimi tällä hetkellä. Siinä on Gilafleur ykkösessä. Sitten Väiski on siinä sentterinä, McDavidi. Siellä on Keini, tossa on tuo Crosby, mistä äsken puhuinkin, että ostin. Sitten on Panarini. Teemu ja Saku ja Kaborikki. Ja mulla oli tässä Kaborikin tilalla aikaisemmin toi Teräväinen. Mulla oli se Suomi-ketju, mutta nyt kokeilin tota kipinä-synergiaa. Niin sen takia heitin sen sitten pois periaatteessa. Ei kun en itse asiassa olisi voinutkaan korvata Beli Vootakaan sille Teräväisellä, koska sillä on se kipinä tuolla Beli Woolla. Ja siellä on nyt tuo Lemieux, mitä moni on ihmetellyt, että miksi peluutat nelosessa, mutta kun se nyt on tuossa periaatteessa aika sama, että missä mä sitä peluutan, koska noin hyökkäjät nyt sen verran hyviä kuitenkin on, mutta toi kipinä laitoin sen takia päälle, mä ajattelin, että se boostaa tätä kiihtyvyyttä, että olisiko siitä sitten niin paljon hyötyä, mutta täytyy sanoa, että en mä kyllä jotenkin ole nähnyt tota kipinä synergiaa läheskään niin vörtiksi kuin mitä tää jakelija, että no joo, osa pelaajista kyllä kiihtyy selvästi nopeammin, mutta sitten taas joistain tuntuu, että ei sitä huomaa paljon, ja mulla on aikaisempina
aikaisempina vuosina aina ollut se, että mitä enemmän mä saan noita synergioita tai noita päälle, niin musta tuntuu, että sitä sekavampaa vaan se oma pelaaminen on, että mietin tuossa, että pitäisikö mun myydä kokonaan tuo Crosby ja Kaporikki ja heittää takaisin vaan tuonne se teräväinen ja näin, että jos te liikaa noita synergioita, mä en tiedä mistä se johtuu, mutta tuntuu, että heti kun niitä alkaa olla liikaa päällä, niin se peli menee jotenkin ihan muussiksi. En tiedä. Mutta eipä tässä nyt varmaan tämän enempää sitten ole, että seuraavaksi todennäköisesti kuvaillaan köyhistä sitten, ellei tässä nyt jotain kummallisuuksia vielä tapahdu, mutta eipä siinä. Me katsellaan joku toinen päivä. Kiitos kun kattelit videon ja nähdään taas. Moi!